Hyvää huomenta jokaiselle. Joo, aamukahvia nautin tässä ja tälleen. Yöt oli erittäin hyvin nukuttu. Heräsin tuossa 9:30 aikaa ja nyt mä oon tässä vähän odotella, että kello tulisi 11 ja lähtisin bussilla tuonne työhaastatteluun lumityöitä. Että tälleen. Tulla kotiin ja siivota täällä kunnolla. Jos tulla lastalla ja pyyhkällä, pesis ihan lattiat ja tälleen. Voidaan pelää vielä. Ei ole tarpeeksi pyrkkää, niin en ole vielä ostanut moppia, mutta sekin on hankita lisällä. Että tälleen. Mutta palautta pitäytti iäreen. Toivotan kaikille oikein mukavaa tiistaita. Pikku morjens.